menikö ihan oikein. Lintu tuossa meni siihen alle. En kerennyt tehdä mitään. Onneksi se meni. Ei jäänyt alle.
niin sitä kun tuopakin pääsee ylös. Eikä tämä ole. Jyrkkä mutka me. Täältä on vaihdettu. Joka paikassa hyppyjä tässä. Aina kun hyppii, niin syke alkaa nousta. Perkelekö sinä? Ei kerennyt tehdä mitään. Olikin niin jyrkkä, en ollut ollenkaan niin valmistautunut. Taas tuo kenkä meni vituiksi.
tuohon, että tuolla oli hyvin.